Tervehdys! Ollaan vähän erilaisissa maisemissa kuin olin ajatellut. Tämän videon piti alkaa tuolta Patvinsuon kansallispuiston parkkipaikalta. Ja mun oli ajatus tehdä reissu tuolla Patvinsuolla aamusella auringon nousun aikaan, käydä kävelemässä siellä kierros ja nauttia päivän alusta kauniissa maisemissa, mutta Van Diesel päätti toisin. Mä ajelin tänään aamulla Joensuuhun, kävin siellä uimahallissa suihkussa, uimassa, saunassa, kävin kahvilassa vähän tekemässä töitä, lähettämässä muutamat tarrat postissa ja sen jälkeen sitten lähdin ajelemaan tuonne kansallispuistoon. Menin siihen ekalle parkkipaikalle, minkä näin, ja katsoin siinä vähän karttaa, totesin, että meinpä katsoa vielä ton paikan, missä on tuo luontokeskus siellä. Ja ajelin sinne, ja kun hiekkatieltä piti kääntyä sinne luontokeskukseen johtavalle tielle, niin jarrupoljin olikin aika pehmeä. Ja pumppasin muutaman kerran, ja sit se tarras kiinni, mutta kun painoin, niin se painui sit kuitenkin pohjaa siitä. Ja nyt tulee pasta vedet yli täällä. Ja ajattelin ensin, että siellä on varmaan, että onko se jostain saanut ilmaa. No eihän se ollut saanut ilmaa, kun ajoin siihen parkkipaikalle, niin pumppasin pari kertaa, siirsi autoa, niin oikean puolesta takajarrusta, niin tuli jarrun estettä siihen hiekalle ja totesin, että siellähän se vika on. Ja eipä siinä mitään, sitten pohdiskelin, että mitä tässä tehdään, että mä otan pyörän irti ja katon, että mitä siellä on vikana, mutta siinä kun on tyhjentänyt auton noitten muutaman viikon takaisten tapahtumien jälkeen, jonka nimeä tässä enää mainitse, mä valitettavasti kurkin tässä vähän pastaa samalla, niin tunkki on jäänyt tonne kotiin. Siinä ei ottanut mitään muuta kuin lähteä siirtämään autoa pikkuhiljaa kohti isommalle tielle. Ajattelin, että mä ajan tuonne Lieksaan. Soitteli jo Lieksaa yhteen korjaamoon ja sanoi, että hei, ei välttämättä se mitään tekee, mutta aamulla 7:30 sen saisi nosturille ja näkisi, että mistä on kysymys. Mä ajattelin, että no tää on hyvä, tämä selvä, näin tehdään. Ja kuitenkin vielä oli jarruja, että mä lähden ajaa sitten hissukseen kohti Lieksaa. Mutta muutama kilometri semmoista hiekkatietä siitä ajellessa, niin huomasin, että jarruthan sitten rupesi häviämään ja hävisi sitten ihan kokonaan. Ja no siellä nyt ei ollut mitään muuta liikennettä ja ajeli hissukseen kakkosella ja moottorijarrutuksilla YMS-käsijarrua käyttäen, niin sitten ajeli sen 30 kilsaa sitä hiekkatietä isomman tien varteen. Ja siitä sitten Falk tuli noukkimaan minut kyytiin ja toi takaisin Joensuuhun. Mekonomenin autokorjaamon pihalle, jossa nyt siis illalla olen ja odottelen, että aamulla saan auton tuonne pajalle. Siinä kohtaa, kun soitin tuon Falkin, muuten kannattaa ottaa se Falkin tieturva, koska sillä, mitä se on 60 vuodessa, niin tämäkin lysti nyt kustannettiin sillä. Eli pikku raha, jos vanhalla autolla reissaa, niin, tai miksei uudellakin, niin jos ei ole semmoista vakuutusta, joka kattaa, niin tämä on erittäin hyvä systeemi. Toki tämä menisi kyllä kaskoonkin, mutta tämä nyt meni tuohon Falkki-hommaan. Niin, odottelin sitä, ne sanoi siinä, että sanoi sieltä, tuo hinurikuski soitti, että tuskin Lieksasta hän ei ainakaan tiedä paikkaa, mihinkä sitten pystyisi siellä korjaamaan, että mieti, että se olisi Joensuusta paikka, niin voisi nyt päästä sen sitten samalla vauhdilla sinne Joensuuhun. Ja minäpä sitten mietiskelin hetki aikaa ja muistin, että aivan, täällähän asuu frendi, Tuomas Heikkinen, rallycross-kuski, X-Games-voittaja muun muassa. Ja soitin Tuomakselle, kun hän on automies. Ja kysyin, että osaatko neuvoa, että mihin tuon auton, että kerran mitä on vikana ja pitäisi päästä jatkaa matkaa huomenissa. Niin hän sanoi, että hetki pieni, soita kohta takaisin. Ja sitten tuli viesti, että soitti takaisin ja sanoi, että vie tänne Mekonomenin pajalle, että siellä on äijä, joka pyörittää korjaamaan ja racingin miehiä, että se jeesaa sua, että hän on soittanut sille ne aamulla sen auton nosturille. Eli nyt ollaan täällä, venataan huomista
nähdään mikä siellä on vikana. Todennäköisesti siis jarrulet, kun pää on lähtenyt tuolta irti tai antautunut ja sieltä sitten päässyt noin jarrunesteet tulemaan pikkuhiljaa nyt vähän isompaa hiljaa pihalle, joten tällainen juttu tällä kertaa. Mutta mä keitin tos just pastaa ja menen tonne autoa syömään ja vietän illan tässä korjaamon pihalla. Nyt on yö nukuttu autokorjaamon pihassa ja on tässä jo tovi ollut hereillä ja pötkätellyt, kuunnellut radioa, kello on nyt 7 ja puolen tunnin päästä pitäisi aueta toi korjaamo, niin eiköhän tästä sitten päästä pikkuhiljaa eteenpäin. Mä en ole muuten varma, että tarkentaako tää kamera tällä hetkellä, mutta mä en jaksa ihan hirveästi kiinnostua siitä. Muutamia mopo-tyyppejä tossa kävi yöllä jotain peräämässä tietysti, mutta muuta nyt ihan ok tässä nukkunut. Eipä sen kummosempi paikka kuin mikään muukaan. Silmät kiinni, sitä harvemmin näkee maisemia. Vähän tietysti verrattuna noihin muihin puskaparkkeihin, niin vähän enemmän tota valoa. Nyt piti töyttää vähän verhojaapa kiinni, että ei tuolta Teboilin kylmäaseman valot loista naamaa, kun yrittää saada unta. Mutta joo, tilanne on siis se, että otetaan, että korjaamo aukeaa ja sitten auto ylös ja katsotaan, mikä tuolta takajarrusta on sitten antautunut. Mutta tilanne päivitys seuraa hetken kuluttua. No niin, se olisi Van Diesel jälleen ajokunnossa. Mä oon tässä Joensuun Motonetin pihalla. Piti käydä ostamassa tunkki kotiin unohtuneen tilalle, mutta vaikka saldo näytti 20, niin tunkkia, oikeanlaista tunkkia ei tuolta myymälästä löytynyt. Vaikka puoli tuntia kolmen myyjän kanssa niitä etittiin, mutta ei nyt sitten ole tunkkia matkassa. Iso kiitos Mekonomen Joensuu. Iso kiitos Heikkisen Topille, joka linkkas mut sinne, sain auton heti aamusta työn alle. Siinä ei mennyt kuin vajaa puolitoista tuntia, niin auto oli jälleen ajossa. Kävi hakee osat, pätkä jarruputkea ja pari liitintä. Vaihtoja sen jälkeen nesteet ja ilmaus ja auto on parempi kuin uusi. Matka jatkuu nyt sitten kohti Ruunaankoskia ja toivon mukaan tässä pikkuhiljaa pääsee nauttimaan Pohjois-Karjalasta muutakin kuin autokorjaamon pihalla. Joten ei muuta kuin takas tien päälle. Ollaankin perillä Ruunaankoskilla ja täällä sataa vettä. Mut sepä ei haittaa tai Ruunaan ulkoilualue, itse mä en siellä Koskilla ole, vaan mä oon vähän toisessa mestassa. Vesisade ei just tällä hetkellä haittaa, koska huomisaamuksi on luvattu kirkasta aurinkoista aamua ja silloin tonne joen rantaan ajattelin sitten mennä katsomaan, jos sitä auringon noususta saisi otettua muutaman kuvan ja fiilisteltyä muutenkin sitä aamun ensisäteitä tuolla luonnon keskellä. Mutta nyt tosiaan tulee vettä ja se tarkoittaa sitä, että täytyy vähän pidellä sadetta tuolla autossa. Kun ei ole pakottavaa tarvetta nyt lähteä tuonne hiippailemaan, niin en viitti mennä kastelemaan kamoja. Sen jälkeen tuoda niitä märkiä kamoja tuonne autoon turhaan, vaan katsotaan sillalla vähän noista selkeämpää. Sitten viimeistään aamulla niin isketään tuonne joen rantaa. Aina ei mene hommat silleen kuin on suunnitellut ja tässä on nyt ollut pari päivää vähän semmoista vastustelua. Mä sade loppui ja mä kävin kävelemässä tonne Kosken rantaa kattaamalle paikkaan, mihin menee huomen kuvaamaan. Ihan perseestä. Tai siis siinä menee Koski, mutta siinä ei niin valokuvan kannalta ole yhtään mitään. Joten ainoa vaihtoehto on vaihtaa paikkaa. Ja pien probleema on tietysti se sitä paikkaa etsiessä, että täällä on yllättävän huono toi kännykkäverkko ja data ei oikein liiku, niin
ei pysty sille tarkemmin tutkimaan, että mistä löytyisi semmoinen kiva kuvattava mesta, mutta mä katselin tätä opastauluja. Tässä nyt sitten tein pienen johtopäätöksen, että minne tästä suuntaan. Nyt on siis tuossa parkkiksella kävin tuolla katsomassa noi paikat, eikä säväyttänyt. Ja mä ajattelin, että mä ajan täältä takaisin koko matka ja tonne Murrojärvi, Kattilakoski, niin tänne parkki. Tuossa ei ole parkkipaikkaa, mutta siinä on veneen laskupaikka, niin siinä varmaan pystyy olemaan yötä. Niin sinne aurinkohan nousee jostain niin kuin tästä suunnasta suunnilleen, niin tuolta voisi saada kivaa vastavaloa, mutta. Sitten jos toi ei natsaa, niin sitten tänne Murrokoski, Siikakoski, tänne sektorille on sitten lyhyt matka enää siitä, niin jompaa kumpaa sitten yöksi. Siikakoski on tosiaan tommonen nätti silta, toi voisi olla ihan kivan näköinen. Mutta, mennään katsoa. Tää päivä näyttäisi menevän tämmöiseksi vähän niinku seikkailuhenkiseksi päiväksi. Tietysti olisin voinut ajaa suoraankin, mutta jotenkin oli ajatellut, että täältä Juutualta löytäisin jotkut kivat kuvauspaikat. Mutta nyt täytyy sanoa, että nyt ei kyllä säväyttänyt millään mittarilla. Mittarilla tää mesta, että mä nyt poistun tästä Juutuan alueelta ja mietin vielä, että ajanko kolille asti vai jäänkö johonkin tohon. Tuossa olisi muutama puskaparkki tässä ihan lähellä, että jos jäisi sitten siihen yöksi. Ja unohtaisi sen maisemakuvaamisen sitten. Mutta tähän mä nyt en jää ainakaan tänne Siikakoskelle. Tuolla oli tuossa venelaskupaikaa, siellä oli asuntoauto ja siinä aika pieni paikka. Ja sitten se on tämmöinen asfalttiparkki, mikä nyt ei niin kuin hirveästi innosta, koska mä oon kuitenkin ajanut tänne niin kuin pöpelikköön, niin minkä takia mä sitten tuossa asfalttiparkkiksella viettäisin aikaa, niin mä olin viime yön jo Korjaamon pihassa parkissa, niin voisi olla vähän enemmän luonnon keskellä, mutta lähdepä ajelemaan tästä vähän niin sanotusti takaisinpäin ja katsotaan, mihin jäädään sitten yöksi. Mennäänkö kolille? Aamulla isku sieltä kolin huipulle, katsoa auringon nousua vai mitä sitä tekisi. Täytyy vähän pohtia. Mutta ei muuta kuin leka laulaa ja tie päälle. Josko se olisi päivän ajelut sitten kuitenkin tässä. Pikkasen matkaa Ruunaalta Lieksaan päin, niin tämmönen Reposuon luontoalue. Niin taidanpa jäädä tähän parkkiin. Täällä on tommonen jonkunnäköinen luontotorni, mihin voisi aamulla mennä sitten katselemaan auringon nousua. Käydään tuossa suon laidassa katsomassa, miltä näyttää itse Reposuo. Mutta ihan hienon näköinen paikka. Tuolta suolta tulee aivan käsittämättömän hyvä tuoksu. Ai että, se kun pystyisi välittää jotenkin tästä kameran kautta, niin olisi kyllä jees. Eli jäädään tähän nytte. Tehdään vähän ruokaa. Ja iltaruoka vielä toistaiseksi syömättä. Tänään tein jotain semmoista, mitä ette käsittääkseni on mun ennen nähnyt tekevän. Mikä se on? Tuutte pettymään. Mutta täältä löytyy myös sitten saniteetti. Siisti vessa. Se on niin pimeätä, että en saa kuvattua, mutta siisti kuiva käymällä. Semmoinen pieni vinkki, tai suositeltava toimintatapa, että jos teillä itsellä on vessapaperi matkassa mukana, niin käyttäkää omia papereita, niin näitä kuitenkin sitten aina vähän hankala huoltaa ja huoltovälit saattaa olla pitkiä, niin sitten jäisi paperia semmoisille ihmisille, joilla sitä ei oo ja joilla on sitten tiukka hätä. Tuolla nyt ei ole vessapaperia, niin sitä nyt ei muutakaan voi käyttää, mutta käyttäkää omia niin paljon kuin voitte. Nyt mennään kokkaan. Ette varmaan koskaan aikaisemmin, mutta en muista, onko koskaan tehnyt valmis ruokaa.
Mut nyt tulee juustonen savuporrakeitto. Mä oon astanut tän itelleen silleen vähän niinku hätävaraksi. Ja jos ei jaksa tehdä ruokaa, nyt on semmonen hetki, että ei jaksa tehdä ruokaa. Niin sitten tehdään juustossa savuporrakeittoa. Ja tämähän on näin vaikeeta. Kipataan juustonne savuporrakeitto. Täällä on mutta aika paljon itikoita jostain syystä. Mikä ei ole niin siistiä. Otetaan juustonne savuporrakeitto kattilaa ja laitetaan liesi päälle. Sehän on sit siinä. Tehdään vähän krutonkeja kuitenkin. Tämä on ihan supertylsä ruoka. Öljyä vähän kattila tai pannulle ja mäkin näköjään vähän vuotanut. Pannu päälle ja sit heittää tosta noin rutongit tonne paistumaan. Pannaan niille pikkasen tonne valkosipulia. Vähän chiliä. Täällä on vähän kärkeä tuohon soppaan. Noin. Sitten alkaakin soppa olemaan pikkuhiljaa tuolta valmis. Ja heittelen noin rapsakaksi paistetut krutongit kyytiin. Ja ei muuta kuin sen jälkeen syömään. Tässä kohtaa iltaa tapahtuu seuraavaa, että mä menen tuonne sisään syömään ja sen jälkeen menen nukkumaan. Palataan auringon nousun aikaan. Toivon mukaan tuolta luontotornista. Tässä on kirkas aamu, hieno aamu. Kyllä tästä lähtee. Vähän vastustellut, mutta kyllä se nyt lähtee. Hyvää yötä. Noniin. Kello on pikkasti yli 5 aamusella ja tässä kahvinkeitto hommissa ja sitten lähden köpöttelee tuonne luontotornille katsoa, kun päivä valkenee ja toivon mukaan nappaa jonkun kivan kuvankin, mutta pääasiassa on se, että pääsee kokemaan uuden päivän alkamisen tommosesta kivasta paikasta, niin sehän lämmittää mieltä. Tosiaan mä teen tuohon termosmukia kahvin mukaan ja en enempää aamupalauta tuonne messiin ja vielä itse asiassa ei ole edes nälkä, porokeitto pitänyt nälän pois, se on ihan hyviä. Näin, mutta kahvit termariin ja reppu selkää ja sen jälkeen kävellään tuonne tornille. Täällä ollaan Reposuon luontotornilla ja sitähän se ei ole mitään muuta kuin odotella, että aurinko nousee ja hörpitää siinä vaiheessa vähän kahvia. Ai että. Ja odotetaan päivän valkenemista. Se on vähän matalampi ehkä tää torni kuin mä oletin, että tähän ei välttämättä toi auringon nousu sillä tavalla kauhean hienosti näy, mutta mä toivon, että se aurinko värjäisi ton suon jotenkin kauniisti, niin siitähän nyt sitten ainakin saa jotain valokuvia. On mulla toi kopteri, joten kokeillaan sitten silläkin nappailla muutama foto, mutta nyt ei muuta kuin nautitaan luonnosta ja odotellaan. Jossain tosi kuuluu moottori saha kaukaa jo. Kello on 20:06. Joku on ajoissa hommissa. Thank you.
Semmoiselta näytti auringon nousu reposuolla. Ihan ok. Ei, ehkä, niin kuin, ei mikään semmoinen niin mega päräyttävä, mutta oli kyllä ihan jees. Kannatti jälleen kerran nousta aikaisin aamulla ja lähteä liikenteeseen nauttimaan luonnosta. Kahvit on juotu, kuvat on otettu, joten on aika hiippailla tästä autolle. Pikkuseksi aikaa vielä pötköttelee ja kuuntelee radioa ja miettii, mistä seuraavaksi sitten nokkansa suuntaisi. Mutta tämä video päättyy nyt tähän. Toivon mukaan seuraavalla videolla ei olla ajettu itseä mihinkään paitsioon, ei ole jääty hiekkaan jumiin, jarruletkut on ehjät ja kaikki muu tällainen. Niin toivon mukaan tuommoinen säätäminen olisi toviksi aikaa käyty läpi ja saisi vaan nauttia elämästä tien päällä. Nehän tietysti on tarinoita, jotka jää sitten muistuu mieleen myöhemminkin ja jää elämään, mutta nyt voisi vähän aikaa olla ilman, niin tommosia tarinoita vaan pärjätellään muilla. Kiitos, kun oot kattonut jälleen kerran videon. Tää oli vähän tämmönen sekametelisoppa johtuen noista tapahtumista, mistä äsken mainitsin tossa. Ja ensi viikolla uutta videota. Mä nyt koitan pitää ton sunnuntai-julkaisutahdin tässä nyt ainakin tovin aikaa päällä. Ensi viikolla tosiaan uusi video. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä ihmeessä tilauksen ja täppää siitä kellon kuvasta, niin YouTube laittaa sulle muistutuksen sitten, kun uusi video on linjoilla. Käy myös ottamassa toi mun Instagram-seurantaan. Siellä on nyt jo yli 10 000 seuraajaa, joka on ihan mahtava juttu, mutta sinne sieltä tiliseurantaa, niin sinne tulee sitten aina valokuvia näiltä reissulta ja myöskin sitten toi Instastoriin päivittyy tommosia niinku päivittäisiä kuulumisia, niin nappaa se myös seurantaa. Mutta pidemmittä puheitta, kamat reppuun ja autolle ja nähdään seuraavan videon parissa ja toivon mukaan sitä ennen nähdään tien päällä. Morjes!